Hauskisotukset. Mä olin töissä vähän aikaa sitten ja mä niin pelkäsin, että oi ei, enkä mä oikeasti pääse kattoo ilotuliitusshowta, kun Lohjalla tehdään kerran vuodessa tietenkin uuden vuoden aikana semmonen minishow 8 aikoihin. Ja mä tiesin, että mulla on töitä silloin ja se ketutti tosi paljon, mutta onneksi oli toinen työntekijä mukana ja saatiin just ajoissa. Ja sitten se itse rakettipaikka ja itse se näytös kuitenkin pidettiin tuossa Mäkkärin viereisellä autiolla toripaikalla. Ja siinä on tosi hyvät näkymät ja siellä on ihan hitosti oli ihmisiä. Mun oikeesti ei tarvinnut odottaa kun ei minuuttiakaan, niin mun piti laittaa tää käyntiin, koska se show alkoi. Ja oli se ihan ok. Tällä kertaa en pelännyt niin paljon, koska mä oikeesti pelkään sitä raketin pauketta ihan hitosti. Mutta nyt olin niin cool cat kuin olla ei voi, että ihan sama ilotulituksia, siis mä kuvasin sitä. Ja vähän ihmisporukkaa, että täällä on tietenkin aika paljon pimeyttä, että ei hirveästi näy, että kuinka paljon siellä oikeasti oli ihmisiä, mutta siellä oli ihan hitosti. Se oli tosi kiva puikkilehtiä takas kotiin päin. Ja se autojen määrä, kun kaikki tulee just sen yhden asian takia siihen keskustaan ja sitten lähtee just saman tien, niin siellä saa olla tosi linja, että selvisi hengissä tänne kotiin asti, mutta sitten muutaman tunnin päästä alkaa sitten se for real uusi vuosi ja saa nähdä, että minkälaisia raketteja tulee näkymään, koska nyt en ole ihan semmoisessa paikkaa, että näkyisi niin hyvin, mutta ja oli niinku tosi hyvä sääkin tähän. Et mä pelkäsin just, että sadetta kun on satanut koko nää pari viikkoa, että oli tosi hyvä joulu, kun ei lunta missään ja pelkästään vesisadetta vaan ympäriinsä. Mut nyt ei satunut ollenkaan ja oli suhteellisen kirkas toi sääkin, niin näkikin jotain. Mutta tässä on nyt vähän klippiä, että minkälainen se show oli, jonka mä just näin. Ja siinä on semmonen ihme valo. Ja siinä on semmonen katuvalo edessä, että se vähän häiritsee sitä showta, mutta älkää häiriintykö siitä, vaan näette pikakellauksella, että minkälainen se show oli. Et you're welcome.
se kestänyt kuin joku about 5 minuuttia, ehkä alle. Ja mulla ei ollut käsineitä, niin mä olin, ja täällä tuulee ihan kivasti, niin koko aika hytisi vaan kädet, kun oli niin kylmä, mutta ei tässä muuta.